Alpeilla -ohjelman pariin. Nyt lähdetään tutustumaan, mitä on alppielämä niin Suomessa kuin Keski-Euroopassakin. Luvassa on muun muassa matkailua, herkkuruokia, staroja ja uutuusvälineitä. Sitä kaikkea, mitä kunnon alppielämä on parhaimmillaan, unohtamatta afterski-bileitä. Eiköhän polkasta tää ohjelma käyntiin täältä Suomen alpeilta Rukalta. No, Kuusamo tunnetaan kyllä ehdottomasti luonnosta, ylhäistä luonnosta ja se on tänne houkuttanut ihmisiä aina tulemaan. Lähdetään liikkeelle saamelaisista. Ne olivat ensimmäiset asukkaat tällä alueella ja saamelaiset oli tämmöistä keräilijäkansaa, he kalastivat ja metsästivät. Sen jälkeen tuosta idästä päin tällä alueella vaikuttivat myös karjalaiset. Ja vähän myöhemmin, muutama 100 vuotta sitten, 1500-luvun puolivälin jälkeen, tänne rupesi tulemaan suomalaisia tänne alueelle. Niitä tuli tuolta Savon suunnasta ja vähän myöhemmin lännen suunnalta tuolta merenrannalta. Ja näistä sitten 3 heimosta nyky-Kuusamo väki polveutui. Kuusamo on ollut tämmöinen kaupankäynnin solmukohta. Eli kauppaa on käyty itä-länsisuunnassa ja pohjoinen-eteläsuunnassa. Tämä on risteymäalue. Ja sitten kun se tuli tunnetuksi tämän kaupan kulkijoiden kautta, niin tämä houkutti myös tämmöisiä niin kuin luonnon tutkijoita ja ihastelijoita tänne. Täällä kävi kuuluisia ihmisiä, jotka tallensivat tätä aluetta maalaamalla ja valokuvaamalla. Akseli Kallenkallella ja Inha esimerkiksi. Ja he tekivät aluetta tunnetuksi. No, Rukan historia matkailupaikkana on jo aika pitkä suomalaisessa matkailukentän historiassa kaiken kaikkiaan. Että Rukallahan on jo ennen maailmansotia 30-luvulla matkailtu täällä ja käyty hiihtämässä niin sanottua tunturihiihtoa talvella täällä ja tietenkin on sitten ollut puitteet, enemmän tämmöiset erämaapuitteet silloin ja on tultu hiihtämällä tuolta Kuusamon silloisen kirkonkylän keskustasta tänne ja sitten kiivetty tuossa tunturia suksilla ylös ja laskettu niin sanottua tunturilaskettelua sieltä aika paljon. Ja silloin on muun muassa jopa suunniteltu tämmöistä hiihtoreittiä Rukalta Sallaan, että se olisi ollut matkailun vetovoimatekijä 30-luvulla. Mutta sitten nämä suunnitelmat vähän sota-aika katkasi siitä ja Ruka ei jäänyt kuitenkaan unholaan, mutta ehkä matkailu ei siihen aikaan ollut kovin tärkeimpiä asioita. Ja sitten 40-luvulla, kun on sotahommat saatu selviksi, niin sittenhän täällä on kuusamolaisia tämmöisiä laskettelun pioneereja käynyt harrastamassa edelleenkin tunturihiihtoa täällä Rukan alueella. Ja monet on tullut sitten tänne joko kuorma-auton kyytissä lavalla päässeet tänne ja tuohon tunturin juureen ja siitä on pantu sitten puusukset, tunturihiihtosukset jalkaan ja kiivetty päivä tuolla tunturissa ja lasketeltu tuolla puuttomalla alueella kiiveten aina uudelleen. Ja sitten jos postiauto viimeinen on kerinyt mennä tuosta Kuusamoa kohti takaisin, niin sitten on hiihdetty illalla vielä kotiin tuosta tuo 27 kilometriä siinä sen päivän kiipeämisen päälle. Mutta varsinaisesti sitten tämä lasketteluhomma on lähtenyt käyntiin siinä 50-luvun alkupuolella kuusamolaisten aktivistien myötä, missä tietenkin voimahahmona oli siihen aikaan Osmo Saastamoinen, mikä oli muutenkin Kuusamon vahva matkailumies, voi sanoa, että semmoinen kehittäjä viimeisen päälle ja ideoija, mikä kehitti erilaisia asioita. Ja hän sitten näiden kuusamolaisten retkeilyaktivistien kanssa sitten huomasi, että täällä on kivaa liikkua täällä tunturissa laskettelemalla. Ja siinä on ollut sitten muun muassa Eino Kuosmanen ollut siinä samassa porukassa ja myös Paavo Parviainenkin on ollut siinä samassa porukassa, mitkä sitten ovat miettineet, että miten tätä voitaisiin kehittää. Ja Osmo oli se, mikä sitten lähti viemään asiaa konkreettisesti eteenpäin. Ja vuonna 1954 keväällä huhtikuussa sitten on tavallaan päädytty ensimmäisen
rinteen raivaamiseen tänne Rukan alueelle ja ensimmäiset puut kaadettu silloin. Kyllä siinä tietenkin keskustelua silloin käytiin aika paljon siitä, että onko tämä liian jyrkkä ja hurja mäki tämmöiseen laskettelujuttuun, mutta Osmo oli sanonut, että aukastahan reitti, niin katsotaan kuinka kiva siitä on mennä sitten. Ja sitten 50-luvun puolivälin jälkeen, eli 57, on sitten ensimmäinen hiihtohissi tullut Rukalle, mikä oli ei nostanut vielä tuonne ihan tunturin huipulle silloin laskijoita, vaan yläasema oli tuossa vähän rinteen puolivälin yläpuolella, täällä paikallisesti sanotaan aina, että lollon päällä. Ja hissi oli semmoinen, että siinä oli 2 vetolaitetta ja vetolaitteet aina kun tuli ylä- ja ala-asemalle, niin käännettiin suuntaa ja hissi lähti pyörimään toisinpäin ja taas meni vetolaitteet ylös ja sillä noin 50 ihmistä tunnissa pystyttiin vetämään tuonne tunturin huipulle sitten. Rukalla on tällä hetkellä 30 rinnettä käytössä ja laskettelukausihan meillä on Suomen pisin ja aika pitkä noin eurooppalaisessakin mittakaavassa olemassa, että kausi käynnistyy aika usein tuossa lokakuun puolessa välissä ja viimeinen hissi suljetaan tuolla kesäkuun 10. päivän seutuvilla. Ruka on panostanut Suomessa levin ohella eniten infraan viime vuosina ja nyt kun Ruka on valmistunut, tänä talvena kävin siellä, niin Ruka on todella upea. Se keskusta on todella hieno. Autot ajetaan hotellien alle ja hissillä suoraan ylös hotelleihin ja huoneistohotelleihin. Hiidollisesti sopeutuu kaiken tasoisille lapsille, aloittelijoille, hyville hiihtäjille, freestylereille, lumilautailijoille. Siellä on hyvä yöelämä, iltaelämä, hyvät ravintolapalvelut. Suomen olosuhteisiin niin erittäin hyvä hiihtokeskus.